Terve. Sori, mulla on vaan yksi käsi käytössä, kun mä toisella. Mutta tällaisia. Tuossa lukee vähän enemmän ja tällaista. Jottakaa nyt mä leikkaan tästä kohdan. Noin. Avasin tän. Nyt on 1, 2, 3, 4, 5 korttipäkkiä. Nyt mä tuun avaamaan. Täällä ja eri paikoissa. Noniin. Tuun tällaisia erikoiskortteja. Ensimmäisestä tulee. Wow! Oota hetki. Madmister. No itse tää toi tyyppi. Stuplekaisis. Sitten seuraavaksi tulee NYT. Eric Sky. Hieno. Viimeinen, mutta ei vähisin. NYT. Stumplevich. Okei. No nyt mä avaan yhden tällaisen korttipäkin. Ja nyt mä taas leikkaan tän. Nyt näkyy, niin on samanlaisia kuin ihan samanlainen kuin toi. No niin. Ensimmäinen kortti on Hevinaama. Tai Suhunaama ja moi. Toinen on Richard Rare. Wow. No hetki. Tosi limited. Eli kortteja tossa on. Noniin. Seuraava. Phoenix Special. Jos ketään tietää, niin onks mikään näistä niinku arvokkaita? Noniin, toiset vika. Mr. Very Uncommon. Näyttää siltä, että koittaa tanssia tossa. Noniin. Ei kun toi oli kolmanneksi viimeinen. Noniin. Joo. Innoittaa on. Epic. No miten menee? Nyt on Heart, Emote, Jumba, Hali! Ja sitten NYT. No pikku pomppaus. Tästä jos ette katsoa kun noin. Sori, mulla on hikka tällä hetkellä. No niin, mutta tästä eteenpäin, kun mä avaan nää, niin mä näytän ne vaan tässä. Mä teen, onks tän näin? Eli noin. Joo, ja sitten. Hei hei!